kasa. Sitten radalle mielenkiintoinen mies, Jacques Villeneuve, maailmanmestarismiehiä. Vuonna 1996 debyyttikilpailunsa Williamsilla ajanut Villeneuve. Mielenkiintoista on nyt nimenomaan verrata Fernando Alonson aikaan, kun otetaan huomioon, että Alonson kierros ei ollut millään tavalla häikäisevä. 1.34.599 oli Alonson aika. Se oikeuttaa tällä hetkellä 13 sijaan. Alonson ensimmäinen sektori oli 24.8, eli 0,4 sekuntia Schumacherin ykkössektorin pohja-aikaa hitaampi. Ei riitä siihenkään. Villeneuve vauhti 25.1, se on samaa luokkaa Christian Klienin ensimmäisen sektorin kanssa. Aika tarkkaan ottaen itse asiassa. Eli Villeneuve tässä kohtaa varmasti jonkin verran vielä vähän varmistelee, eikä se ihan helppoa tietysti ole tulla vuoden täydellisen ajamattomuuden jälkeen takaisin Formula 1:iin. Toki kalusto on aika lailla huippuluokkaa, hän pääsee sitten ajamaan MM-sarjassa tällä hetkellä kolmantena olevan Renault autoa. 1,1 sekuntia jo kahden sektorin jälkeen takkiin, 28.0. Siinä kohdassa jo vauhti on vähän parempaa kuin ensimmäisessä, mutta ei se vielä suoranaisesti häikäisi. Ehkä tässä tapauksessa Villekin kannattaa tämä ensimmäinen veto vielä vetää pikkusen niin kuin varman päälle vaan ja katsoa sitten, jos vielä jotain pieniä muutoksia autoa tehdään ennen kuin tuo ratkaiseva veto alkaa, niin minkälaisiin riskeihin ei missään tapauksessa hänen tässä ja tällä vedolla kannata antautua. Jonkin sortin radioliikennettä siinä käytiin jo kesken kierroksen, ennen 13 menee Villeneuve ja voittaa Alonso. Good lap mate sieltä tuli, että hyvä kierros, ystävä hyvä. Vapaasti suomennettuna hyvissä vedät.